meitä kun pari lähti tossa, niin kyllä oli ihan mukava, kun Antoni tänne tuli. We wish you a Merry Christmas. Niin, sitä en olisi uskonut, että Antoni Honka ostaa vielä muutamaan vuoteen itselleen vessapaperia, mutta eilen se joutui. Eilen joutui. Mikkelissä on kauden viimeiset viikot käsillä. Antoni on saapunut kaupunkiin ja nyt kuullaan, miten uuden tulokkaan suu paukkuu Jukuri-treeneissä. Seuraavassa näyte Honksi Talkista. Onks meitä 3 vaan nyt? 3 ja 3, kyllä, tasa. Nyt menee hapoille. Hei! Hei! Jätä! Oi! Pidepano rystylä riman kanssa. Hieno suoritus. Hei! Hei! Tossa on uusi. Pakko vapaa. Ollaanko pari? Joo, meillä olisi ollut sellainen kääpiö pari. Tiedätkö mikä tulee senttimetrin ja metrin väliin? Kristian Tanus. Paitsio! Katuu Krisu! Tää maali siirtyy! Se oli maali! Hyvä! Paitsio! Mä oon ihan loppu. We wish you a Merry Christmas. Oi! Hei, sitten! Mikko heitti poikkarin, kun tulin päällä sun perri. Miten se tolleen nyt valaa? Ihan kun ois käynyt rippikoulu. Joku 4 maalia tee. Äijä alkoi valittaa, että älä vedä niin kovaa, mä kuulen. Ja sekin meni patja yli. Kiitos näistä harjoituksista. Sitten mulle kanssa toi Jukurilainen. Se on Jukuri-vaunu. Heimolainen. Joo. Mitäs me sitten pelaamaan? Mennäänkö mennä pelaamaan? Eikös niin? Me ajateltiin mennä pelaamaan. Missäs me nyt ollaan? Kumpaa kautta pienen. Kato. En oo ikinä nähnyt tota kirkkoa. Hyvän näköinen kaupunki. Seuran vaihdos kesken kauden ei ole koskaan helppo paikka. Miten Antoni on suhtautunut tähän ja mitä käytännön asioita uuteen seuraan siirtyminen vaatii? No eihän se nyt tietenkään niin helppo tilanne on, että edellisellä viikolla vaikka pelaat Jypi Jaanuarissa ja sitten tulet pelaamaan tänne Jukureiden pajassa liigaa. Et kyllähän se vähän pitää olla semmoista itselläkin semmoista kärsivällisyyttä, että ei ihan heti voi kaikkea niin saada onnistua, mutta kyllä tosi mielissään tänne niin tuli myös pelaamaan liigapelejä. Joo, ihan mukavaa saada vähän uutta, tai ei niin uutta, mutta meidän joukkueeseen uutta verta. Ja meitä kun pari lähti tossa, niin kyllä oli ihan mukava, kun Antoni tänne tuli.
seura vaihtui, niin kyllä se loppujen lopuksi aika helppoa. Mä silloin itse kysyin Jypiltä niin toimitusjohtajilta niiltä, että onko mahdollisuutta, että pääsis lainalle. Ja sitten ne sanoi, että on, ja sitten loppujen lopuksi niin ne vaan hoiti siellä kaikki ne siirtopaperit, että miten ne hoituu, että on lupaa niin pelata Jukureissa ihan sääntöjen puitteissa. Ja sitten vaan tänne tuli ja sitten se oli aika lailla siinä ja heti oltiin täällä pelaamassa Jukureiden paijassa. Että kyllä aika helposti loppujen lopuksi kävi. Huollon kanssa katsottiin kaikki kuitenkin sama powerinkamoja täällä käytetään kuin Jyväskylässä, niin ei tarvinnut kuin hanskat vaihtaa ja sitten tietenkin kypärä tuli eri mainokset sun muut. Ja sitten oli Jukureilla sattui just olemaan tuossa kämppä vapaana, niin sitten pääsin siihen ja siinä just asustelee yksinään. Muutto pois kotoa uuteen kaupunkiin ja itsenäistyminen. Haastavampaa kuin mitä kuvittelis. Vai mitä Honksi? Kyllä sen niinkö huomaa, että välillä on vaikea. Ei ihan hauskaa ollut. Mä pystyn vähän kaikenlaista touhaamaan ja oppinut kyllä aika paljon miten just ruokaa just hommat on joutunut itse tekemään. Niin, en olisi uskonut, että Antoni Honka ostaa vielä muutaman vuoteen itselleen vessapaperia, mutta eilen joutu. Tai kun itse pitää niin kaikki tehdä, että mitä ei ole valmiina, niin kyllä mä oon toisaalta tykännyt aika paljon, että sit kun oikeasti haluaa olla ihan yksin, niin saa olla yksin. Ja sit kun haluaa jotain touhuta, niin kyllä aina silti löytyy joku, joka lähtee johonkin, mutta ei. Kyllä mä oon tykännyt. Minkälaista kasvamista kiekkoilijana on kuluvan kauden aikana tapahtunut? Entäs mitä seurakaverit voivat toisiltaan ottaa opiksi? No itsellä nyt ainakin huomannut sen, että kun on ollut vähän vaikeampi kausi, että miten oikeasti niin joka reenissä ja joka pelissä ja joka vaiheessa joutuu jotain tuomaan, että jos me enää päästä pelaamaan. Että kyllä sen on niin ainakin huomannut, että koko ajan pitää tuoda parasta, että onnistuu. Niin kyllä tässä niin on oppinut ainakin, tai siltä tuntuu. Mulla ehkä sitten noitten niinku loppuverryttelyjen ja tuommoisten niinku palauttavien reenien vaikutus ja niiden tärkeys on ehkä vielä, kun tosi paljon nyt tullut pelattua ja kuitenkin joka pelissä pitää olla ihan parhailla ja antaa kaikkensa, niin sit muistaa just nuo huoltavat treenit ja tolleen, niin niitä pitää muistaa. Ja sitten ehkä mentaalipuolella semmonen, että pitää vähän niinku osata rentoutua ja miettiä vähän muitakin kuin kiekkoa. Että 3 pelin viikko ja sitten 1 päivä huilia, niin ei oikeastaan kannata paljon miettiä sitä kiekkoa, vaan että koittaa vähän saa ajatuksia muualle ja senkin tärkeys siinä. Varmaan ehkä ihan tuolla kentällä just semmonen, että kuitenkin Mikko on pelannut koko ajan tuossa liigassa ja miten on niinku tasaisesti pystynyt tuomaan niin tomiin juttuun, niin ehkä sitä niin itse voisi ottaa opiksi, että miten pystyy joka pelissä tuomaan eteltään jotakin sinne kentälle. Mä voisin semmoisen pienen rohkeuden ottaa sinne kentälle aina silloin tällöin, että Vaikka liigajukureiden kausi loppuu runkosarjaan, niin Mikon pelit jatkuvat pitkälle kevääseen. Loppusuoralla ollaan ja just sillä samalla asenteella, että pelaa niin hyvin kuin pystyy ja sitä kautta sitten koittaa itse kehittyä ja mulla varmaan ainakin Aassa jatkuu pelit vielä, että menen sinne pelaa playereita ja sitä kautta vielä on sitten MM-kisatkin tulossa. 18 MM-kisat keväällä vielä, että ne on sitten semmoinen kova tavoite. Ensi jaksossa lyödään runkosarja purkkiin ja fiilistellään tulevia playereita. Hyvin luottavaisin mielin tietysti lähdetään ja taistelu tulee olemaan kovaa. Tunnelma ja atmosfääri, kaikki niin kuin mitä siinä ympärillä on. Monesti pelit on semmoisia, että se kausi joko päättyy tai sitten niin sanotusti jatkuu siihen yhteen peliin. Et jos nyt ei saa itsestään irti, niin sitten se loppuu. Et ei tuu enää sitä seuraavaa peliä tai sitä seuraavaa mahdollisuutta. Kunnon kamppailu siitä kannusta, mitä kaikki varmasti haluaa.